Moi! Haluan tänään kertoa, miksi kannattaa tulla tutkimaan ASAHin periaatteita. Mutta katsotaan ensin tätä maisemaa. Käännän vähän tätä kameraa. Näin. Seison tässä Roineen rannalla laiturilla. Tämä on oikeastaan mun mielimaisema. Tässä on hieno tehdä ASAHia ja seistä ja taitsiita ja muita harjoituksia. Mutta ASAHin periaatteesta mä käännän tän näin, tulee vähän valo enemmän. ASAHi on hieno harjoitus, koska siihen on koottu monia kehon ja mielen periaatteita, jotka on tuhansia vuosia vanhoja. Niitä periaatteita on tutkittu lähinnä idässä, intialaisessa joogassa, kiinalaisessa tai chiissa, qigongissa, erilaisissa liikemeditaation menetelmissä. Nämä periaatteet tekee ASAHista tietyllä tavalla ainutlaatuisen. ASAHissa harjoitellaan hyvää pystylinjausta, sitä tapaa kuinka on hyvä asettautua maan vetovoimaa vastaan. Niin, että keho pysyy mahdollisimman rentona. ASAHissa yhdistetään liike syvään hengitykseen. Ja syvä hengitys auttaa tasapainottamaan ja rauhoittamaan mieltä. ASAHissa harjoitellaan rentoutta, tietoista liikettä, tasapainoa, liikkeen juurruttamista maahan ja niin edelleen. Kaikki tällaiset periaatteet tekee ASAHista somaattisen menetelmän. Ja somaattisella menetelmällä tai käsitteellä tarkoitetaan nykyään sellaisia kehon ja mielen harjoittamisen tapoja, tai oikeastaan kehomielen harjoittamisen tapoja, mitkä pyrkii, missä tutkitaan kehon optimaalista mahdollisimman hyvää asentoa, joka vapauttaa liikkeen ja tasapainottaa kehon ja mielen. Ja tietyllä tavalla yhdistää kehon ja mielen yhdeksi kehomieleksi. ASAHin periaatteet, jos niitä onnistuu toteuttamaan ASAHin liikkeiden aikana, tekee ASAHista hienon somaattisen menetelmän. Mä oon kehittänyt näihin ASAHin periaatteisiin omia liikkeitään ja liikesarjojaan. ASAHi Somatics nimellä mä kutsun koulutuspäivää, missä tutkitaan nimenomaan ASAHia somaattisena menetelmänä. Siellä opetellaan systemaattisesti näitä periaatteisiin liittyviä harjoituksia ja liikesarjoja. Kun vetää ASAHi-tunteja, niin on hyvä rakentaa tunti niin, että siinä on myös tällainen periaatteita opettava osio. Tässä ASAHi Somatics-koulutuksessa käydään läpi juuri sellaisia harjoituksia, mitkä sopii tällaiseen periaatteita opettavaan osioon. Miten selittää ASAHin periaatteet selkeällä tavalla, miten harjoittaa niitä yksittäisissä liikkeissä, liikesarjoissa ja miten yhdistää periaatteet sitten ASAHin perusliikkeisiin. Tässä lyhyesti ASAHin periaatteista, mutta jatketaan juttua ASAHin Somatics-koulutuksessa. Käy katsomassa tarkemmat koulutustiedot ASAHi Akatemian sivuilta. Nähdään. Kiitos kun katsoit.